Moi ja tervetuloa uuden videon pariin, mutta ennen kuin me aloitetaan, niin pistä like ja tilaa kanava. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään niin te saatte tulla mukaan, kun mä pelaan matsia. Joo. Mä tein tämmösen ihan basic tommosen videon, millä musiikilla ja oikealla. Mä sain niin paljon katselukertoja, niin yritetään saada tästä paras katsoja, mun eniten katselukertoja, niin sitten aloitetaan. Ennen kuin me aloitetaan, niin pistä like, jos sä pelaat jalkapalloa. Okei, eli tää näyttää nyt tältä, niin jos näitte, niin nyt me tehdään tästä ponnari, tämmönen ponytail. En sen varmaan oikein, mutta joo. Laitan nopeutettuna tulle, koska tässä kestää niin varmaan kauan, niin. Noin. Nyt on tämä tehtynä, niin tehdään vielä letti. Okei, nyt mä oon tehnyt tämän letin ja nyt me mennään syömään. Mut ennen kuin mä syön, niin mä vaihdan vaatteet. Tästä nyt vaihdetaan ja kaikkea, niin nähdään sitten kun mä oon syömässä. Syön ja sitten mä lähden. Okei, nyt lähteen tonne matsiin. Okei, nyt me siis kävellään tonne alas pyörälle. Okei, me nyt lähdetään pyöräilemään, niin mä en tiedä, jos mä laitan niin paljon nyt vielä tätä videoa, mut nähdään varmaan matsin jälkeen, niin, tai matsissa, kun mä vähän pelaan, niin joo, moikka! Nähdään vähän myöhemmin. Täällä vaan pyöräillä. Siinä sitten on pikku kuva, että täällä ne vaan ollut. Tänään kun me mennään matsiin. Kiitos kun katsoit, mutta jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanava ja pistä like. Kiitos kun katsoit. En muistanut, että tässä oli tämmönen video, mutta siinä on tämmönen pikku klippi. Kiitos kun katsoit.